No kyllä se väistämättä on. Ihmiskunta ei ole aikaisemmin ehkä törmännyt tällaiseen asiaan, missä omilla teoilla voisi pystyä tuottamaan oman ikään kuin tuhonsa tällä tavalla hitaasti, että tietenkin jollakin tavalla aikoinaan ydinaseiden keksimme saattoi olla vastaavanlainen asia, jossa ei tiedetty, mihin voidaan päätyä, mutta se ei ole, se oli enemmän niin kuin yksittäisiä isoja ratkaisuja, pudotetaanko pommeja ja aloitetaanko ydinsota. Nyt kysymys on tämmöistä hitaasta prosessista ja siinä mielessä se on väistämättä vuosikymmenten isoin asia. No kyllä se väistämättä tällä hetkellä alkaa olla, että on aika vähän asioita, joissa se ilmastonmuutos ei jollakin tavalla siihen ainakaan viimeistään kahden askeleen päässä kytkeytyisi, että se on kuitenkin iso sekä päivittäisiä käytäntöjä, politiikan painopisteitä, että talouden rakenteita muuttava asia. Ja sillä tavalla voi ajatella, että se kytkeytyy kyllä melkein kaikkia. Se on jopa vaikkapa niin perustavanlaatuisiin kuin ihmisten väliset suhteet ja rakkaus, koska kyllä se on myös kysymys siitä, että miten ihmiset kokee velvollisuuksia vaikkapa seuraavia sukupolvia kohtaan, ja sitä kautta se on niissä kiinni kuitenkin. No, voi ajatella tietenkin positiivisesti, että meillä on mahdollisuus ikään kuin muuttaa meidän teknologista perustaa nyt nimenomaan ilmastonmuutoksen ajamana ja muuttaa moni muu asia sitä kautta myöskin. Teknologia on aina se, joka välittää lopulta sen lopullisen ratkaisun, että kyllähän me ollaan lopulta ilmastonmuutoksen kanssa päätty tämmöiseen tekemiseen sitä kautta, että meidän teknologia on kehittynyt ja me ollaan valistettu teknologian kautta aikoinaan fossiiliset polttoaineet käyttöömme. Teknologia on siis välttämätön välikappale, mutta se yksinään ei tule tätä koko peliä ratkaisemaan, että taustalla tarvitaan politiikkaa ja ihmisten tekoja ja ikään kuin järjestelmien muokkaamista. Jos vanhasta ei luovuta, niin silloin me ei voida ratkaista tätä asiaa. Että kyllä se lopulta kuitenkin, että vaikka meillä on lähtökohtana se, että pitää keksiä uutta ja innovoida, mutta samaan aikaan kun ihmiskunta kuitenkin kasvaa, sen tarpeet kasvaa, niin sinne mahtuu liikaa sekä uutta että vanhaa, ja se vanha tuottaa tällä hetkellä niin paljon niitä päästöjä, että meillä pitää olla myös keinoja jatkossa päästä siitä vanhasta eroon, ei ainoastaan keksiä uutta. Siellä on monia semmoisia aika rakenteellisia tekijöitä. Tietenkin se, että siellä on isoja omistuksia kiinni nimenomaan niissä kaikessa alkaen ihmisten omistamista öljykattiloista tai autoista tai veneistä ulottuen sitten niin kuin valtaviin öljy- tai kaasu- tai hiilivarantoihin tai niitä hyödyntäviin sitten voimalaitoksia. Näissä on tietenkin kiinni paljon rahaa, jonka on ajateltu, että sillä on arvoa vielä pidempään. Se on siellä tietenkin taustalla. Sitten tämä kytkeytyy seuraavaksi siihen, että ihmiset on tottunut käyttämään näitä ratkaisuja vuosikymmeniä. Siellä on paljon ihmisiä, jotka tekee niiden parissa töitä. Ne on ikään kuin elimellinen osa monen ihmisen arkista elämää. Ja se tarkoittaa, että sinne pitäisi tuoda jotain niin kuin uutta kilpailevaa, joka olisi samaan aikaan houkuttelevaa ja vetäisi puoleensa. Ja se ihmisten liikauttaminen ikään kuin omasta arkista rutiinista ei ole helppoa. Ainakaan tämmöisessä yhteiskunnassa, jossa on totuttu, että me ei kuitenkaan aleta käyttämään mitenkään muuttamaan ihmisten elämää pakkokeinoon kovin helposti. No, se on tietenkin tärkeää tajuta, että ne on huomioitu vähintäänkin siellä politiikan huipputasolla, että kyllä niin kuin, sieltä tulee, todetaan, että tämä on niin kuin velvollisuus sitä seuraavaa sukupolvea kohtaan. Se tarkoittaa, että se viesti on mennyt perille ja se viesti ei tule häviämään minnekään. Se pitää ottaa jatkuvasti entistä vakavammin ja se tarkoittaa, että siellä on niin kuin aito konflikti siinä mielessä, että tietenkin politiikan puolella tietenkin äänestäjien painopiste on Suomessa ja monessa muussa maassa kuitenkin vanhemmassa väestössä ja nuoret on, niitä on vähemmän ikäluokkien koon takia ja ne äänestää vähemmän. Niin siinä mielessä voi ajatella, että se on niin kuin tärkeää, että tämä viesti on huomioitu ja mä luulen, että sen jäsentäminen menee eteenpäin, kun aletaan ymmärtää. Se niin kuin pakottaa miettimään sitä tiedemiesten ja tutkijoiden viestiä entistä vahvemmin. Ja kyllä se nyt varmasti on se, että jokaisella aikuisella, jolla on lapsia,
alkaa olemaan lähivuosina ikään kuin tämmöinen peili kotona, joka kysyy, että oletteko sä ajatellut tätä asiaa, niin kyllä mä luulen, että sieltä joku muutos on lähdössä ja näin, että se on tosi, tosi tärkeä ja terve asia, että näin käy, koska tämä yksi vaikeus on ollut, että tämä on pitkän aikavälin haaste, ylisukupolvinen haaste, ja meillä ei ollut oikein välineitä tuoda sitä ylisukupolvista pitkän aikavälin horisonttia osaksi meidän päätöksentekoa. Ehkä se tapahtuu nyt sitten tätä kautta. No, voi ajatella, että jonkunlainen se materialismi on joku välikappale siitä, että ihminen ei välttämättä halua tavaraa ja materiaa sinänsä, vaan se materia ja tavara on saanut meidän yhteiskunnassa yhä enemmän semmoisen merkityksen, jolla me kerrotaan, ketä me ollaan, jolla me ilmennetään sitä, että elämässä mennään eteenpäin. Että on ollut toisenkinlaisia aikoja varmaan, jossa totta kai tietyt materiaaliset välttämättömyydet on pitänyt hoitaa, mutta ehkä sen materiaalisten hyödykkeiden, erilaisten muiden tämmöisten suoritteiden rooli ei ole ollut ihan samanlainen. Että me pystytään hyvin kuvittelemaan maailma, jossa monet asiat hoidetaan toisellakin tavalla. Eli kyllä se materiaalismin korostuminen on varmaan ollut yksi ilmastonmuutoksen eteenpäin työntävä voima. Ja voi ajatella, että meidän yhteiskunta sen jälkeen, kun me ollaan saatu tämmöiset niinku perushyödykkeet hoidettua, ihmisillä on ollut jääkaappia ja lämmintä kotona yöaikaa ja mahdollisuus hoitaa tämän tyyppiset asiat kohtuullisen mukavasti, niin ainakin niin teoriassa ajatellaan, että meillä olisi ollut sen jälkeen edellytykset suuntautua jollakin toisellakin tavalla. Ja sen viivan vetäminen on tosi vaikeaa. Mikä on välttämätöntä, mikä on hupia. Mutta että voi ajatella, että ihmisten kekseliäisyys olisi ohjannut meitä jonnekin toiseenkin paikkaan. Ja mä luulen, että se on edelleen mahdollista. Että se meidän niin kuin ikään kuin halu kokea uutta, innostua jostain, kertoa, ketä me ollaan, voi toteutua paljon pienemmälläkin materiaalikuormituksella ja sitä kautta pienemmällä päästöjalanjäljellä. Niin, siis tietenkin meillä on hyviä ja kiinnostavia esimerkkejä siitä, että kun teknologia kehittyy, se käyttää vähemmän energiaa, se tulee halvemmaksi, niin me keksitään uusia tapoja käyttää sitä energiaa sitten, joka tuo meidän elämään lisää iloa. Ja varmaan vaikka LED-valot hyvä esimerkki, joka tässä on niin kuin vuosikymmenessä tietenkin toisaalta vähentänyt energiankulutusta huomattavasti perusvalaisimia, mutta samaan aikaan me voidaan valaista ihan kaikki paikat kaikista lasten kengistä meidän laukkuihin ja jokaiseen niin kuin talon seinään ja omaan ikkunaamme. Kaikessa alkaa olla niitä valaisimia ja nyt sitten jossain vaiheessa voi olla, että se ylittääkin se alkuperäisen kulutustason. Tai samalla tavalla, että jos ajatellaan, että me hylätäänkin auton käyttö, asutetaan asumaan paikalla, jossa me ei tarvitse käyttää autoa, mutta sitten me säästyykin se raha siitä polttoaineesta ja auton omistamista ja hankinnasta, niin voi olla, että me päädytään käyttämään se johonkin muuhun tai niin moneen muuhun asiaan, että ne pääset onkin yhtäkkiä isommat, osataan enemmän muita kulutustavaroita vaikkakin. Samaan aikaan voi ajatella, että se auton käyttö voi, niin kuin, tai auton energiatehokkuus voi kasvaa tai parantua merkittävästi samaan aikaan kuin sitten se ihminen, joka on jo luopunut autosta, keksiikin lisää kulutuskohteita. Tämä on ehkä niin kuin isoimpia kysymyksiä, jos ajatellaan, että keskenään törmääviä tällaisia trendejä. Meillä on vaikea, jos ajatellaan, mitä oikeasti priorisoidaan ilmastonmuutoksen takia, mille laitetaan vaikkapa hinta tai mitä muita ohjauskeinoja nyt onkaan. Se on meidän vaikea kuvitella, että yhtäkkiä tämmöinen, voisiko sanoa vapauden symboli, kuten vapaa tiedonvälitys, niin sitä alettaisiin rajoittaa kovin nopeasti. Ja toisaalta voi ajatella, että siellä teknologia kehittyy varsin nopeasti ja ajatellaan, että meillä on niin kuin tavallaan tietynlainen optimismi siitä, että siellä energiatehokkuus kasvaa, pääset vähenee. Mutta samaan aikaan kyllä meidän pitää miettiä sitäkin vaihtoehtoa, että onko jossain vaiheessa niin, että jos teknologista ratkaisua ei johonkin löydykään, jos meillä ei olekaan yhtäkkiä tapaa
vaihtoehtoista tapaa tuottaa jotain tota digitaalisen sisältöä ja sen levittämistä vähän päästöisemmin, ihmisillä on hirveä tarve siihen, niin voi olla, että sinne tuleekin joku hinta sitten silleen, että johonkin tiettyyn aikaan vuorokaudesta, kun kaikki tarvittaisikin sitten isompi määrä sitä konesalitehoa siellä, niin yhtäkkiä sille tuleekin korkeampi hinta sille. Kyllä meidän pitää sitäkin miettiä. Mä oon niin tulevaisuuden tutkijana sitä mieltä, että siihen pitää niin venyttää omaa mielikuvitusta ainakin, vaikka se tuntuu tosi vieraalta ja tavallaan haluaisi nähdä kaiken tiedonvälityksen vapauden ainoastaan niin mahdollistavan asian. Joo. Niin, siis voi ajatella, että jos mä ajatellaan, että mikä meillä voi muuttaa maailmaa ja luoda edellytyksiä esimerkiksi ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen, niin kyllähän se niin internetin leviäminen, informaation leviäminen, taitojen leviäminen, erilaisten kykyjen leviäminen, ikään kuin yhteistyön muotojen leviäminen, niin on se, joka luo eniten toivoa. Et siinä mielessä voi ajatella, että jos me pitää tehdä sitä prioriteettilistaa, niin ei se varmaan ensimmäisenä asiana ole. Ja toisaalta yhtä vaikealta tuntuu tällä hetkellä myös se, että sen internetin käyttöä aletaan rajoittaa esimerkiksi sen niin kuin sisällön perusteella, mitä siellä tehdään. Mutta tätä emme pysty tässä vaiheessa sanomaan. Tämä kehitys toisaalta internetin maailmassa on ollut niin nopeaa, että tuskinpa välttämättä oltaisiin 10 vuotta sitten osattu sanoa, kuinka paljon me esimerkiksi käytetään erilaista suoraan toistettua videomateriaalia ja muuta. Kyllä se tietenkin on se, että ihmiskunnan semmoinen niin kuin ongelmanratkaisukapasiteetti on noussut hurjasti muutamassa vuosikymmenessä. Että tietenkin meillä on enemmän kuin koskaan dataa, meillä on enemmän kuin koskaan tutkimusta, jolla jalostetaan sitä. Meillä on paremmat välineet kuin koskaan sen jalostamiseen. Meillä on paremmat mahdollisuudet kuin koskaan levittää sitä niin kuin internetin kautta noin puolelle koko ihmiskunnasta tällä hetkellä, ja se seuraavakin osa puolikas ihmiskunnasta tulee sen pian saavuttamaan. Et siinä mielessä, jos mä ajattelin, että aikaisemmin meillä oli suurin piirtein koulujärjestelmät ja radiot ja televisiot tätä tekemässä, niin ne onhan se niin kuin internetin mahdollisuus levittää informaatiota ja tuoda ihmisiä yhteen ihan erilainen kuin missään aikaisemmassa ihmiskunnan vaiheessa. Ja siinä mielessä, jos me ajatellaan tapaamme ratkaista ilmastonmuutosta, niin siellä on ollut tähän asti kaksi isoa asiaa, joista toinen päätyy ollut se ikään kuin politiikan kautta sopiminen, että meillä on YK-pohjainen sopimusjärjestelmä, joka toki on edennyt hitaasti, mutta on kuitenkin olemassa, joka tietyllä tavalla on niin kuin ihme jo sinänsä, että se on saatu kasaan, mutta hyvin niin kuin kuitenkin edustaa mennyttä vanhaa aikaa. Ja sitten meillä on toisaalta se teknologinen kehitys, joka on mennyt myöskin huikeaa vauhtia eteenpäin. Nämä on niin kuin ne normaalit reitit, joiden kautta mä ajattelin, että ilmastonmuutos ratkeaa. Mutta kyllä siellä on vielä se, että tavallaan erilaiset ihmiset pystyy vaihtamaan mielipiteitä, pystyy vaihtamaan uusia käytäntöjä, ratkaisuja, kertomaan, miten oikeastaan haluaa, tai vaikkapa jos mietitään tätä, että miten ihmiset muokkaa omia elämänkäytäntöjään, kulutusvalintojaan, vaikuttamisen tapojaan, niin kyllähän meillä on huikea reitti sitä kautta, että eri puolilla maailmaa elävät ihmiset voi vaihtaa niitä kokemuksia ja luoda ikään kuin uudenlaisia ilmiöitä ja ikään kuin samastua johonkin uuteen käytäntöön nähtyä, että joku toinen ihminen toisella puolella maailmaa tekee sitä. Niin verrattuna vaikkapa 90-luvun tilanteeseen, jolloin tämä ilmastokeskustelu kunnolla lähti käyntiin, niin ei silloin varmaan pysty kuvittelemaan sitä, miten niin kuin asiat voi lähteä leviämään. Sillä tavalla meillä on, voi ajatella, niin kuin paljon enemmän ratkaisuvoimaa kuin tosiaan vaikkapa 20 vuotta sitten.